olemme täällä taas. Hyvää päivää. 3D Realms. Joo. Eli joo. Eli niin, aivan Duke Nukem 3Dtä ja New Game, ja nyt lähtee episodi 3, eli Shrapnel City. Shit. Mitä? En mä varmaan nyt, ehkä jonkun yhden kentän mentäis, mut joo. Come get some. It's time to kick ass and chew bubble gum. I'm all out of gum. Rakalia. Tää on ehkä yksi parhaita kenttiä tässä koko pelissä. Ja täytyy sanoa, että se oli aika miehinen aloitus. Joo. Oli ihan vitu. Hop! Paskaa paskaa! Imasä tota paskaa! Sinne meni. Tämä on... Sanoisin, että... Jumalauta! Jonkunnäköinen sushi-ravintola tai joku... Joo. On kyseessä. Ja nyt meidän täytyy tunkeutua sinne perseeseen. Eli sisälle. Ja tässä on tällään kiva räjähtävä seinä, joka räjähtää vain kun se räjäyttää. Oi! Oi perse, täällä on haita. Haitari! Joo, siellä ei ollutkaan mitään mielenkiintoa. No mitä, hyppää! Mitä täältä pääsee pois? No niin. Ja... Hetkinen, tuolla on paskaa ja epämiellyttävä turretti. Joo. Mitä vittua? Pois. Pois mun kodista. Homma! Haulikko! Tässä on kiva. Mä oon pakko kyllä koskettaa tuota. Oh! Mitä helvettiä? Oliko? Joo, vittu ihan se. Niinhän se menee. Joo. Mitä? Hui! Sinne meni. Se tässä, joo. Tällainen kiva. Salahuone täällä, salami paska, mitä vittua. Hetkinen. Jumalauta. Ovi. Josta ei pääse. No ei sitten. No ei kai. Hei, aivan, täällä oli kaappi. Jossa oli tollanen. Oliko ne patruunoita? Oi! Kessä siellä? Siellä oli jonkinnäköiset juhlat käynnissä. No, ei ole enää. On näköjään. Hui helvetti. Joo. Upsista. Olen niin pahoillani, että minä tapoin tuon viattoman naishenkilön. Niin pahoillani. Se sattui. Joo. Voi. Joo, mielenkiintoinen. Tää on muuten kiva musiikki, vaikka tää ei edes kuulosta musiikille, mutta tää on silti kiva musiikki. Ei mulla ole piippupommeja enää. Suunnitelma B. Hei. Oh. Mitä? Dukais. Shushi. Joo.
Niinpä. Näinhän se on. Mut nyt on aika vaihtaa viihteelle. Mennään baariin. Jahas. Ei ole muuten näitä veikkoja näkynyt pitkiin aikoihin. Näitä ei tainnut muuten olla yhtään siellä edellisessä episodissa. Silleen ihan loogista, että ne on kuitenkin poliiseista mutatoituneita possuja. Jumalauta. Jumalauta. Mitä tolleen örisee? Käyttäytyis joku ihmiset. Oh! Oi, täällä on karaoke. Jaha. Tää on taas näitä sekrettejä, mitä mä oon koskaan löytänyt. Jumalauta. Ruby, shake it baby, you wanna dance? Shake it baby, shake it baby. Lauletaas vähän sen. Born to be wild. Born syntynyt to be wild. Syntynyt olemaan villi. Hyvä laulu, kyllä minä tykkäsin sitä. Nuoruudessani. Mitä? Joo. Mennään muuten kattelemaan. Ei, kun täällä. Mitäs täällä on? Ei, kun joo, siellä ei oo mitään. Lauletaas hyökerän. Born to be wild. Syntynyt villiksi. Tai jotain. Possu. Possu, possu, haista paskaa. Sinne meni. Mitäs kaikkea täällä on? Susia tarjolla. Tää on minusta vähän kyllä näyttäis niinku jollei ihan muulle, että tota. Niin. Tollastahan sillä sushi-ravintoloissa tarjoillaan. Ja tollasia mustekaloja. Vai olisikohan toi joku ihan muu? Enpäs tiedä. Mun tietääkseni täältä tuli vielä jotain järkevääkin. Jos nyt odotellaan tässä vähän aikaa. No, steroidit. Vai otinks mä sen jo? Sen nimittäin, mitä mä odotan. Mä taisin ottaa jo Atomic Healthin. No. Ei voi mitään. Mennään tänne. Joo. Hetkinen. Joo. Harmi kun tässä versiossa, hui, ei pysty potkii samaan aikaan kummallakin jalalla. Niinku alkuperäisessä. Sinne meni. Katsotaan. Toi on ihan järkevä vaihtoehto. Tai juttu, tai jotain. Joo. Joo, mitä? Ei te maa mulle mitään, saatana. Ohoi, nyt mulla on piippupommi. Sinne meni. Hoi. Oi. Salaisuudet kyllä on. Hallitse vähän niinku, että tota. Tää nyt on pattitilanne, kun ei löydy tota avainta tähän ja. No, päättää vaikka uimaan tässä vaiheessa. Sitä vaikka virkistyy. Ja, mitä vittua täällä. Täällähän on tällainen salakammio tässä. Devastaattorillekin vähän hommia tässä. Se on ihan hyvä silleen, että episodin ekas kentässä on Devastatorin. Tykkään tällaisesta suuresti. No, saatana. Postoin.
Hai on kala. Mä en tykkää haista. Hai. Moi. Joo. Mennään takas. Sinne mistä... Mitä vittua? Mistäs mä muuten tosta? Daddy! Tän punainen avainkortti. Pääsemme siis helvettiin täältä. Voi paska! Mä tallentanu niin... En halua kuolla silleen. Joo. No mennään sinne kohta. Avataas tää ensin. Who wants some? Joku varmaankin haluaa mielellään jotain, mutta... Mulla ei ole muuten jetpackia. Tajusin just. No, kukapa sellaista nyt sitten tarvitsee. Joo. Hui. Kuole paskaa. No mitä? No headshot ei tule, mutta ei kuole. Mitä vittua? Noni. Siellä näkyykin jo seuraava paikka. Mielestäni ihan mielenkiintoinen. Mut joo. Kyllä tämä ollut tässä. Jaa. Hero meet. Complete. Nyt on taas meikäläisen rekordaukset tältä päivältä ohi. Mä oon kans verran väsyttää, mut joo. Ensi jaksossa sitten... En muista. Mut joo. Ensi kertaan. Hei hei. Rockin.